Tervetuloa Samun tiedekanavalle. Mä oon teollisuusmatematiikan professori Samuli Siltanen Helsingin yliopistosta. Ja musta matikka ja fysiikka ja luonnontieteet, ohjelmointi, laskennallinen tiede on niin siistejä juttuja, että on ihan pakko kertoa vähän niistä videojen muodossa. Aiheina tulee olemaan ainakin kaikki valokuviin liittyvä matematiikka, todennäköisyyslasku, tietokoneen keino ääni, ehkä hämähäkeistä tulee varmaan jotain juttua, ja sitten röntgenkuvaus. Aaaa, miten nolo vitsi! Facepalm! Pahoittelen, mutta tyhmää huumoria tulee myös olemaan. Toivottavasti tykkäätte ja kestätte. Ei pysty.